Kaikki, minä näytän teille tempun nimeltä Just Do Me. Tässä on 4 korttia ja mä näytän ne teille. Ruuturouva, patarouva, herttarouva ja ristirouva. Nyt mä laitan ne tähän pakkaan oikeinpäin nämä akat. Ja sitten ne lähtee etsimään niiden pariaan eli kunkkuaan. Näin. Ja siinä ne on sitten... Katso se. Sitten näitä päällimmäisen kohti astiassa käännetään, pistetään pakan alle. Sitten näin. Ne on löytänyt jotakin, emme tiedä vielä mitä. Näin. Rautu, pata, hertta, risti. Näin. Konkku ja konkku.